Vaasalaiset ovat viime päivinä saaneet tutustua uuteen myymälämuotoon supermarketiin. Johtaja Heikki Tulimaa, mikä on tämä uusi ajatus? Ajatus on kotoisin Amerikasta ja on kysymyksessä vähittäismyymälämuoto, joka tiettyjä kustannuksia eliminoimalla pystyy tarjoamaan säästöostoja kuluttajille. Ja mitä tämä sitten kaupalta vaatii? Se vaatii lähinnä kaupungin ulkopuolella sijainnin halvoilla tonttimailla, mahdollisimman halvat kiinteistökustannukset ja muutenkin erittäin edulliset taloudelliset jakeluratkaisut. Johtaja Tulimaa, te olitte opintomatkalla Yhdysvalloissa. Onko tämä sitten tulevaisuuden myymälämuoto? Kyllä minusta tuntuu siltä. Amerikkalainen väittää tänä päivänä, että no parking, no business, ei paikoitusta, ei kauppaa. Me täällä Vaasassa nyt lähtiessämme kokeilemaan tällaista uutta kauppamuotoa täydellisimpänä koko Suomessa. Uskomme vahvasti tämän kauppamuodon menestykseen syystä, että sitä on kokeiltu jo esimerkiksi naapurimaassamme Ruotsissa useilla eri paikkakunnilla varsin tyydyttävin menestyksin. Me toivomme, että me voimme säästää kuluttajan maksamasta niitä 25% vähittäiskaupan palvelukustannuksista, jotka kuluttaja tänä päivänä Suomessa maksaa.